Vivo-teknologiaa. Innovaatio loistaa kirkkaasti. Olemme rikkoneet mahdollisen rajoja puettavassa laitteessa. Uusi standardi henkilökohtaiselle teknologialle, joka kestää ajan testin. Esittelemme ensimmäisen Vivo Vios-kumppanin. Uusi ulottuvuus puettavissa laitteissa. Biosense Watch, Vivo-teknologian uusi ilme. Maailman ohuin älykello, vain 6,5 mm paksu. Silti täynnä sensoreita ja ominaisuuksia, joita rakastat. Vain 49 grammaa painava. Ole vuorovaikutuksessa Life Copilotisi kanssa. Sisään rakennettu mikrofoni. Ja kaiuttimet. Kirkas OLED-näyttökin kertoo paljon. 1,43 tuuman näyttö, jossa on erittäin kirkas näyttö. Biosense Watch muuttaa polkusi. Seuraa hyvinvointiasi. Täynnä sensoreita. Minimikoko, maksimiteknologia. Seuraa untasi joka yö, mukaan lukien REM-uni ja keskeytykset. Käytä bioelektrisen impedanssin analyysiä kehosi seurantaa. EKG seuraa sydämesi rytmiä milloin tahansa elektrokardiogrammin avulla. Lääketieteellinen luokitus sormenpäilläsi toimivalla sensorilla. Maailman ensimmäinen älykello, jossa on ilmanlaatua mittaava sensori, mukaan lukien lämpötila ja ilmankosketus. Henkilökohtainen ilmanvartijasi, ensimmäinen, jossa on sisään rakennettu akuisensori. VSC-salaus. Tunnistuspiiri suojaa tietojasi ja palkitsee sinut VSC:llä. Vivo Pay, toisen sukupolven. Käytä sitä NFC-kosketusvapaissa terminaaleissa ympäri maailmaa. Paranna ja yksinkertaista elämääsi Vivo Vios ja Biosense Watchilla.